Keikoilusta nyt Mere pyörähtää ja sieltä pyörähtää vähän yksi sun toinen. Ja nyt ottaa tuon nelospaikansa, vaan ottaako, ei nyt maistaa omaa lääkettä. Kun tulee kahden ohi, oho, ja sinne menee reippaasti. Ikää 30 vuotta ja tekemään värejä vielä käytiin kokeen. Nyt kyllä kaatuu tuo vai kaatuuko? Eipä. Hannu Aukko puhalsi, niin meni viemään kokemuksiin. Jarva on haastajana, näin ollen nelospaikalla on Mika Juhani Isokangas, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle, vai muuttuuko vielä sieltä? Nyt viedään Jarvaa ja viedään Sikassa. Tuossa tehtiin semmonen reilu. Kakkoseksi, kolmaspaikalla Mainio. Oho, mitä siellä Mikolle tulee? Nyt puolen paikalla. Kakkospaikalla on Nattali. Ja mitäs tapahtuu puolestaan Joutsenelle? Heittää pyyhkeen kehä. Käydään loppuun asti. Rajalla menee ykkönen ja Takku kakkospaikalle, jos ei nyt Takulla lähde Rapelästä. Lähteekö Rajalla? Samalla kun vastata ja nyt yrittää pelata tuosta Jekkoilusta. Nyt Mere pyörähtää ja sieltä pyörähtää vähän yksi sun toinen. Ykkönen Mika, onnella. Se olivat siinä semifinaalilähdöt. Nyt odotellaan hetkisen aikaa papereita ja lähdetään ajamaan sijoituskarsintalähtöä. Lähtö 29, sijoituskarsintalähtö. Tästä eteenpäin nousee ykkönen sekä kakkonen. Sijoituskarsinta ajetaan normaali kierrosmäärinä, eli ei muutoksia kierros. Näin liikkeelle lähdetään. Sulko keskeltä lähtee Sengströmi. Sengströmi ykköspaikalle. Yhteikö sijoitusti tämä kakkospaikalle. Ja nyt taas on kärjessä, siellä on Sengströmi, toinen nousija Kankarjärvi on kakkospaikalla, vaan Kankarjärvi lähtee. Nyt on Mattilakin tulossa ja Mattila nousee kakkospaikalle, Salminen on nelospaikalla ja näin siellä pyörähtää Kankarjärvi. Otetaan Vasenius nousee, on Mattila, Salminen, ja nyt on kyllä Salmiselle vauhti sen verran kollettaa, että nyt joutuu jo tehdä tosissaan töitä kaanatteen kiinni tuon Mattikon, eikä saa enää kyllä Salmistakaan kiinni Salmilla. Mattila Vasenius ja Ville Mattila, näin lähdetään liikkeelle ja Rajalla kärkeen. Kautan verran eroa, Hommissa pitää kakkospaikkaa, kolmospaikalla Korpela. Ja nyt lähtee saman tien sinne pösti haastamaan kakkospaikkaa. Ja nyt jää kyljessä kiinni.